And next, numbers in Finnish, numerot. The red one is in standard language, kirjakieli. The purple and the green are in spoken language. There are two possibilities. Puhekielessä on kaksi eri mahdollisuutta. 1. Yksi. Yks. Y. 2. Kaksi. Kaks. Kaa. 3. Kolme. Kol. Koo. 4. Neljä. Nel. Nee. 5. Viisi. Viis. Vii. 6. Kuusi. Kuus. Kuu. 7. Seitsemän. Seitsemän. See. 8. Kahdeksan. Kahdeksan. Kaa. 9. Yhdeksän. Yhdeksän. Y. 10. Kymmenen. Kymmene. Kyy. Kymp. 11. Yksitoista. Yksitoista. Ytoo. 12. Kaksitoista. Kaksitoista. Kaatoo. 13. Kolmetoista. Kolmetoista. Kootoo. 14. Neljätoista. Neljätoista. Neetoo. 15. Viisitoista. Viistoista. Viitoo. 16. Kuusitoista. Kuustoista. Kuutoo. And this was the end of the numbers first section.